kerran vielä näen aamun koittavan ja vain uudesti laukeavan kanssa sain olla lähekkäin. Matkaan yksin vaelsin ja mä tajusin, etten voisi jatkaa eteenpäin. Palaisin Hervantaan. Tervetuloa takaisin Hervantaan. Tää on Ysäri kesä. Let's go! Alright! Kesä meitä täällä hemmottelee Hervannassa ja Videospace hemmottelee teitä siellä kotona. Nimittäin uudella Ysäri kesä jaksolla. Tällä kertaa meillä onkin, kuulkaas hyvät ihmiset, T-Force, eli Terminal Force. Ai ai ai, mikä teos tässä kyseessä. Tässä on Jack Scalia heti kannessa. Ja mitä siellä alhaalla on? Kyllä, ettei vaan olisi vähän saatu jotain ideaa Universal Soldierista. No, katsotaas miten käy. Kyseessä on Richard Pepinin ohjaama, eli jälleen herra Pepin on päässyt ohjaksiin sitten. Käsikirjoittamassa on Joe Hart, joka ohjasi edellisen Ysärikesäleffän Steel Frontier. Mulla tulee aina Joe Hart nimestä mieleen, Bud Hart. Kuka muistaa? Mistä leffasta? Well, it kind of embarrasses me. I only get maudlin, but you have this quiet strength. And I don't know the restraint you showed. Why restraint? Well, everybody knows Bud Hart raped and killed your wife. Everybody. No, Bud Hart oli varmaan kova jätkä. Ei, tosi se on siis Joe Harttikin, totta kai. Pääosassa siis Jack Scalia, joka oli Silencersissa jo aikaisemmassa Ysärikesäleffassa pääosassa. Ja tämähän on siis tuttu TV-kasvo monille. Pahiksena meillä tässä Evan Lurie, joka myös oli aikaisemmasta leffasta. Se oli Hologram Man -elokuvassa se pahis. Tämä on tämmönen isokokoinen körmy. Evan Lurie vaikuttaa semmoiselta vähän niin kuin PM Entertainmentin villainilta, eli niin kuin tuntuu, että kun näitä näyttelijöitä tässä nyt kierrätellään, niin hänelle osuu aina tämmöiset pahiksen roolit. Eikä se väärin ole. Yksi muu mainittava näyttelijä, Deron McBee, on tämmöinen isokokoinen korsto, joka on siis monista leffoista tuttu, mutta varsinkin Mortal Kombat 2 ja Batman Foreveristä. Tämä on muutenkin aika lailla semmoinen, niin kuin tulee mieleen Toni Halme, koska myös Deron McBee oli aikoinaan, se oli Amerikan gladiaattoreissa, ja kaikkihan muistaa siis tämän Suomen gladiaattori, missä Toni Halme oli. Ja sitten Toni Halmellakin oli menestyksekäs elokuvaura kyllä. Jos en mainitsisi Vernon Wellsia, niin kyllä ihmettelisitte. Nimittäin heti kun leffan starttaa, niin yksi ensimmäisistä kuvista on Vernon Wells. Elikkä siis kaikkihan sen nyt muistaa, Commando Bennett. Niin on kyllä kova jätkä kanssa. Harmi, että sen rooli tässä elokuvassa on kyllä aika lyhyt. Alright, mennään sitten elokuvan juonikuvaukseen. Välittömästi kun elokuva alkaa ja Vernon Wells siihen tulee ja menee tämmöisen pilvenpiirtäjään ja sitten meille esitellään muitakin hahmoja tässä, niin kuin joukko terroristeja hyökkää isoon pilvenpiirtäjään ja alkavat sitten vaatia jotain lunnaita ja ottaa panttivankeja. Tämä on tämmöinen niin kuin introjakso, missä esitellään tämä T-Force sitten. Mutta siis heti on taas niin kuin mulle itselleni tuli semmoinen fiilis, että jaahas, taas sama kesäteatteriporukka kokoontuu. Nyt katsotaan taas tämän saman 7-luokkalaisten näytelmäkerhon niin kuin uusinta esitystä. No, meillä on siis joukko terroristeja Bennett johtajanaan pilvenpiirtäjässä ja poliisit saapuu paikalle ja tietysti Jack Scalia, jonka nimi on muuten, hahmon nimikin on joku Jack jotain tässä, niin mä kutsun häntä nyt Jackiksi tässä videossa. Niin. Tilanne on tosi paha, ne ei oikein tiedä mitä pitäisi tehdä, ja tämä Jackikin on vähän, että hän menee kyllä sinne taloon selvittämään tämän tilanteen, että odottakaa vaan, tämmöinen perinteinen poliisielokuvan alku. Ja sitten Bennett samaan aikaan soittaa sieltä sisältäiselle poliisipäällikölle, että hei, että te ette ole nyt toiminut tarpeeksi nopeasti meidän vaatimusten kanssa, että me näytetään teille esimerkki miten käy, ja sitten vippaan jonkun naisen ikkunasta sieltä.
No sitten tää on vähän liikaa niille poliiseille ja ne kutsuu T-Forcen ja sanoo Jackille, että hei, T-Force on tulossa, älä tee mitään. Ja se Jack on vähän sillä lailla, että hän ei välitä niistä roboteista, että hän hoitaa kyllä homman, että luottakaa mun. Mutta T-Force on paikalla yllättävän nopeasti ja sitten ne tulee näyttävästi autosta ulos. Ja joukkoon kuuluu siis kolme tämmöistä isokokoista korstoa ja sitten yksi nainen. Ja heillä on päällä tämmöinen niin kuin joku vartalomyöntäinen spandex-puku, mikä lie. Ja sitten siihen on liimailtu jotain jääkiekkosuojia ehkä strategisiin paikkoihin. Todella näyttävät asut siis. Se on aina PM Entertainmentissa takuulla, että tulivoimaa riittää. Siellä kyllä, tarpeeksi ainakin ammuta. Ja varsinkin tässä elokuvassa. Ilmeisesti T-Force on tunnettu näiden terroristien keskuudessa, koska niin tuntuu siltä, että kaikki terroristit juoksee vaan karkuun. Ja näin ollen T-Force ampuu kaikkia selkään. Tässä alkukohtauksessa ammutaan siis uskomattoman montaa ihmistä selkään. Se on mun mielestä hieno osoitus tämän poliisin niin kuin tehokkuudesta ja semmoisesta niin kuin moraalisesta ylemmyydestä. Upeeta. Tämä Bennett pakenee katolle helikopterille kuuden panttivangin kanssa ja on lähdössä sieltä karkuun. Jack Scalia tulee sinne just ajoissa paikalle ja se ei viitti ampua, koska se ajattelee, että sen pitää suojella niitä terroristeja kuin niitä panttivankeja. Että hän ei voi nyt ampua, että otetaan ne myöhemmin kiinni sitten, että ehkä saadaan ne elossa. Mutta samaan aikaan sitten tänne katolle tulee näitä T-Force-tyyppejä ja ne sitten tietysti heti vaan räjäyttää sen helikopterin ja toteaa Jackille, että hei, tehtävä hoidettu. Tässä kohtaa elokuvan intro-osuus on sitten ohi. Eli nyt meillä on esitelty hahmot, eli Jack Scalia-haamo ja sitten on esitelty tämä T-Force plus muutama poliisipäällikkö ja kaupunginjohtaja, kenen kanssa muuten tämä on vehdannut, tämä Jack aikaisemmin, eli siinä on semmoista vähän jännitettä myös mukana. Tästä kohtaa leffa alkaa sitten kuljettaa juonta eteenpäin, ja mitä siinä sitten seuraavaksi tapahtuu? No niin, vaihdettiin vähän paikkaa, ja mikäs täältä Hervannasta löytyi? Tampereen ratikan hangarit, eli tässä taustalla olevassa rakennuksessa Tampereen tulevaa ratikkaa siellä rakennellaan, ja sitä koeajataan jo täällä Hervannassa, ja elokuussa 2021 sitten päästään kyytiinkin jo. Mutta sitä odotellessa nimenomaan Terminal Force jatkaa täällä niin kuin tuhon tietään. Seuraavassa kohtauksessa tässä leffassa niin Terminal Forcen jäsenet ne on jotenkin haavoittunut, niitä on osunut vähän luoteja ja muuta. Ja ne on semmoisessa niin kuin lääkärin tarkastuksessa kaikki yhdessä huoneessa. Ja Zeus, looks like you could use a hand. Ja samaan aikaan kun niitä robotteja, taikka supernautteja ne itse asiassa on, niin niitä korjataan, niin samaan aikaan sitten Jack ja sitten poliisipäällikkö ja pormestari käy sitten keskustelua näiden kohtalosta. Ja sitten ne päätetään nyt sitten sulkea tämä koko supernauttiorganisaatio, koska ne aiheuttaa liikaa tuhoa. Their creation, like man, was created by God. They think, they deduce, they laugh, they understand. Mutta miten ollakaan, näihin supernautteihin on ohjelmoitu. Tietysti ykkössääntö on, että niin kuin uphold the law, niin kuin, että ylläpitäkää lakia. Mutta toinen tuntuu olevan sitten, että uphold yourself, niin kuin at all cost. Että jos teitä yritetään sammuttaa, niin ampukaa, tappakaa. Ja näinhän tässä sitten käy, että kun näille käy selväksi näille supernauteille, että heidät aiotaan sammuttaa, niin ne pistää vastaan ja päättää taistella. No, nämä supernautit sitten pakenee täältä poliisien hoivasta ja jonkunnäköisten kiekuroiden kautta. Yksi näistä jää jälkeen kuitenkin sitten porukasta haavoittuu, koska se jossain taistelussa tai muuta, en nyt heti muista, mutta anyway, se jää jälkeen ja nämä poliisit sitten saa sen kiinni. Ja kuinka ollakaan, niin se on jotenkin moraalisesti niin kuin valveutuneempi kuin nämä muut
supernautit ja se haluaa niin kuin taistella näitä vastaan. Se huomaa, että me ollaan nyt rikottu lakia ja me ei saatais rikkoa lakia. Ja meidän pitää ottaa ne loput supernautit kiinni ennen kuin ne aiheuttaa liikaa tuhoa. Yllättäen Jack puhuu pormestarille, että hei, meidän täytyy nyt ehkä ottaa tää yksi supernautti niin kuin meidän puolelle toimimaan, että koska me saadaan siltä niin kuin korvaamatonta apua näiden muiden supernauttien niin kuin kiinni saamiseen. Supernautista tuleekin sitten Jackin pari. Ja sitten päästään taas niin kuin täysin samanlaiseen kuin Silencers-elokuvassa, eli siirrytään elokuvan buddy-vaiheeseen. Jack, ihan samalla lailla kuin siinä Silencersissa se tutustui ja rupesi buddyilemaan sen UFO-äijän kanssa, niin tässä se nyt rupeaa buddyilemaan sen supernautin kanssa sitten. Ja sitten mennään baariin, mennään pelaamaan biljardia. Ootko ikinä pelannut biljardia ja kuinka ollakaan se on ihan älyttömän hyvä biljardissa. Ja sitten Jack menee baaritiskille ja rupeaa vetämään Jack Danielsia ja sitten kysyy, että ootko ikinä ryypänyt Jack Danielsia ja sitten se pistää kauhean lasillisen sille ja juottaa, eihän sille mitään siinä tapahdu. Ja sitten ne menee korjaan Jackin autoon ja Jack sitten sammuu ja tämä supernautti korjaa sen auton hienommaksi kuin se ei ole ikinä ollutkaan. Siinä vaiheessa kun Jack buddyilee tämän supernautin kanssa, niin ne loput supernautit sitten hakeutuu jollekin jengialueelle ja you're threatening our self-preservation. Sorry, I'm not very hungry. You really are threatening our self-preservation. Ja sitten jotain hakkaa ja ampuu jengiläisiä. Ja ne saa tämmösen oman basein sitten tukikohdan ja pistää sen pystyyn ja sit ne rupee niin kuin pohtimaan siellä raunioissa ihmisyyttä ja filosofioimaan syvällisiä ajatuksia siitä, että ollaanko me oikeassa, onko meillä oikeutta rikkoa lakia, koska laki rikkoi meitä vastaan, meillä on myös oikeus elää. Tässä käydään vähän tämmösiä, peilataan tämmösiä ehkä tulevaisuuden ongelmia tämmösten niin kuin keinoälyjen ja kaiken näköisten supernauttien kanssa tulevia ongelmia. Sit myös niin kun tää naispuolinen supernautti, niin se on kiinnostunut seksistä, että se ehdottaa tälle Adamille sitten, joka on tää supernauttien pomo. Joo, ja siis tää oli tosi hämmentävä kohtaus, siis niin kun, että okei. Ne rupee pussailemaan siinä sitten ja riisuu ja siis tää on supernauttiseksiä. En tiedä, onko elokuvahistorian ensimmäinen kerta, kun on supernauttiseksiä, niin. Ja tietysti sitten tää yksi supernautti, joka on niin kuin kolmas pyörä, niin se jää sinne talon sisään ja kyttää, kun ne on siinä puistossa sitten touhuilemassa. Nää kaksi muuta supernauttia, niin se lueskelee siellä pornolehteä sitten ja kurkkii näitä kahta. En mä pysty millään kuvailemaan tämmöisenkin kohtauksen niin kuin syvällistä tematiikkaa teille, en millään, ei millään. Teidän pitää vaan katsoa se itse. No anyway, sitten nää sekslailee siellä ja sitten seuraavaksi ootas nyt, mitäs siinä ne oli? Miksen mä muista? Tässä kohtaa pitää tunnustaa, että mä nukahdin eilen, kun mä kattelin tota leffaa. Nyt mun pitää jatkaa tuossa suunnilleen tunnin kohdalta. Mulla ei ole mitään käsitystä, mitä siinä lopussa on tapahtunut. Mä heräsin, kun menu pyöri. No, takaisin hommi. Pieni hetki vielä. Kohta ollaan perillä seuraavassa lokaatiossa. No niin, nyt aletaan olla perillä. Elikkä leffa on katsottu nyt kunnialla loppuun asti. Ja mä halusin näyttää teille yhden paikan, missä muun muassa mä ja Ville ja Sami ja monet muukki Trash-videotyypit vietettiin valtaosa meidän ysärikesistä, eli Hervantajärven uimaranta. Paljon elokuvia on kuvattu Hervantajärvellä. Iiros Fate oli varmaan ensimmäinen. Sitten Hervannan hurjia kuvattiin. Vieläpä täällä oli paljon myös muita uimareita samaan aikaan, niin oli hauska kuvata. Sitten Terminator Commando, sitten Bandits and Bloodhoundsia kuvattiin tuolla pukuhuoneessa.
Mutta sitten takaisin elokuvan pariin. Steel Frontier on kuvattu täysin samassa kuvauspaikassa. Niin tunnistettavia samoja putkia ja muita, missä nämä tyypit kävelee sisällä. Jo, et niin kuin tässä vielä vahvistui tämä näytelmäkerho, että nyt ollaan samoissa lavasteissa. Jack löytää tänne tehdasalueelle sitten ja tämän Supernaut-parinsa kanssa ja sitten ne nokkelasti siinä vielä pari vitsiä veistää, vanhat ystävykset. Jack, perhaps we should wait for the backup you requested. Kiss my butt, I'm not gonna wait. TAC units is on their way, let's go down. Jack, that's the third time you've requested me to kiss your butt. Is there some kind of sexual fantasy you have that I should be aware of? That'll be the day. Ja sitten ne rupee taisteluun ja kuten tavallista, luvassa on paljon ampumista ja räjähdyksiä. Ja nyt ei päästy lähellekään kyllä niin kuin Steel Frontierin näyttävyyttä näissä räjähdyksissä, mutta kyllä tässä niin kuin toimintaa oli. Mutta ehkä siis nyt mun täytyy olla täysin rehellinen teille, koska mä en halua valehdella teille. Vähän tuntuu siltä, että tämä on niin kuin nähty jo. Että ei nää tuo niin kuin mitään uutta, on sitä ihan samaa toimintaa. Niin kuin kaipaisi jonkunnäköistä erilaista skifi-elementtejä, jotain yllättäviä kohtauksia, mutta tässä on vaan sitä samaa räiskimistä. Ja eikä mulla ole sitten paljon niin kuin sanottavaa. Lopulta siis Supernautit taas tietysti tuhotaan ja niin kuin kaikki on hyvin. Että ehkä tämä, niin kuin tämä harmillinen nukahtaminenkin tämän elokuvan aikana niin johtui osaltaan siitä, että kun tämä ei anna oikein niin kuin aivoille mitään työstettävää, vaan se vaan niin kuin se on sitä samaa geneeristä ampumista ja hakkaamista. Ja jos sitten vielä tästä tuotannosta ja muusta sanoo, niin tässä on niin kuin DVD:ssä jälleen kerran niin kuin hauskoja suomennuksia. Esimerkiksi yhdessä kohdassa kaksi ihmistä tapaa ensimmäistä kertaa niin kuin ojennetaan käsiä, toinen sanoo, että how do you do? Niin oli suomennettu, että miten teet sen? Se oli vähän sillä tavalla, että okei, tämä kääntäjä on tosi niin kuin perillä näistä ihan perusasioistakin. Sitten tämän leffan tämä juonihomma, niin tämähän on ihan siis Universal Soldier, niin kuin klooni tavallaan. Mutta siihen on niin kuin lisätty sitten jonkun verran tätä Blade Runnerin tämmöistä niin kuin ehkä filosofista puolta, joka voitte arvata, että näiden huippunäyttelijöiden niin kuin toimesta tämä kääntyy niin kuin todella koskettavaksi ja syvälliseksi pohdinnaksi ihmisten ja androidien suhteesta. Ja semmoista niin kuin aika naivistista, niin kuin jos voi sanoa, niin kuin semmoista lapsellista, lapsen omasta tuotantoa, että tavallaan niin kuin ei jätetä katsojalle mitään niin kuin tajuttavaksi, vaan kaikki sanotaan joko täysin suoraan, taikka sitten sitä ei ole edes olemassa. Että niin kuin, jos nyt yhtään ymmärrätte, mitä mä koitan sanoa, niin silti tähän asti jokainen näistä on huomattavasti parempi kuin mikään tusina Netflix-paskatuotanto, mitä nykyään niin kuin tyrkytetään suoratoistopalveluiden niin kuin tilaajille. Onneksi meillä on aina PM Entertainment ja paljon muitakin tämmöisiä 90-luvun huipputuotantoja, joita on aina kiva katsella, vaikka uudestaan ja uudestaan. Palata semmoisiin lapsuuden kesiin ja palata sinne semmoiseen taianomaiseen omaan pikkuhervantaan, missä voi sitten kieriskellä nurmikolla aamukasteessa. Palaisin hervantaan.